uskon, että tasavallan presidenttinäkin tulisin panostamaan nuorten hyvinvointiin ja myöskin yhteyden hakemiseen nuorten kanssa. Jos olisit nyt nuori, niin minkä HAMKin aloista valitsisit omaksesi tai mitä lähtisit opiskelemaan? Opettajan koulutus. Ja mä olen siis ammatiltani opettaja ja nuorena mietin pitkään sitä, että mihin mä lähden opiskelemaan. Ja mulla oli paljon erilaisia vaihtoehtoja, joista osa on myöskin tässä teidän HAMKin aloissa, mutta päädyin silloin opettajaksi ja kyllä se on edelleen semmoinen mun sydämen ammatti. Eli jos edelleen saisin valita, niin kyllä mä opettajaksi opiskelisin. Miksi opiskelijan pitäisi äänestää juuri sinua presidentiksi? Siksi, että ketään Suomessa ei jätetä. Että myöskin nuoret kuuluisivat tai tuntisivat kuuluvansa suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja toisaalta myöskin mä oon eri työtehtävissä aina panostanut nuorten hyvinvointiin ja nuoret on ollut mulle sellainen tärkeä prioriteetti. Ja sen takia uskon, että tasavallan presidenttinäkin tulisin panostamaan nuorten hyvinvointiin ja myöskin yhteyden hakemiseen nuorten kanssa. Mikä olisi joku konkreettinen teko, millä pystyisit presidenttinä sitten edistämään nuorten asemaa yhteiskunnassa? Mä uskon, että meillä olisi mahdollisuus esimerkiksi rakentaa vaikka semmoinen foorumi, nuorisofoorumi, jossa nuoret, myöskin opiskelijat, totta kai osana nuoria, niin voisi olla kertomassa erilaisista asioista ja käymässä keskustelua presidentin kanssa. Samoin mä haluaisin myöskin esimerkiksi linnan juhliin enemmän nuoria. Et mun mielestä se on tärkeä tapa viettää itsenäisyyspäivää ja juhlistaa meidän itsenäisyyttä, mutta siellä on aika vähän loppujen lopuksi nuorten edustajia. Eli mä ajattelen, että olisi tärkeää saada nuoret näkyväksi myös siellä. HAMKin tunnuslause on tosiaan maailman parastajat, ja se tarkoittaa, että me halutaan konkreettisilla teoilla rakentaa tulevaisuutta paremmaksi paikaksi. Kerro jokin konkreettinen asia tai teko, jolla juuri sinä parastat maailmaa. Mä oon mun nykyisessä työssäni Euroopan unionin kansainvälisistä kumppanuuksista vastaavana komissaarina nostanut EUn koulutusmäärärahoja meidän kumppanimaissa 7%–13%. Se voi kuulostaa vähän monimutkaiselta, mutta se tarkoittaa sitä, että Euroopan unioni käyttää yli 6 miljardia euroa rahaa siihen, että maailmassa kaikilla lapsilla ja nuorilla olisi mahdollisuus päästä kouluun. Me koulutetaan myöskin opettajia, eli me yritetään parantaa myöskin sen koulutuksen laatua niin, että niissä maissa, joissa tällä hetkellä lapset pääsee kouluun, mutta siellä koulussa ei juurikaan opita mitään, niin olisi mahdollisuus saada laadukasta koulutusta. Että se on ollut semmoinen yksi hyvin konkreettinen päätös, jonka on tehnyt ja uskon siihen, että sillä todella parannetaan maailmaa. Mitä sinä teet henkilökohtaisessa elämässä pienentääksesi ekologista jalanjälkeäsi? Mä uskon siihen tällaisiin niin kuin arjen pieniin tekoihin, että niistä sitten loppujen lopuksi syntyy iso virta. Ja sitten totta kai päätöksentekijänä, koska olen myöskin lainsäätäjä, eli komissaarina EU:ssa on ollut merkittävästi vaikuttamassa siihen ja tekemässä päätöksiä, että EU olisi maailman ensimmäinen hiilineutraali maanosa vuoteen 2050 mennessä, että ehkä se on sitten loppujen lopuksi kaikista merkittävin päätös, jota on tehnyt, että nämä henkilökohtaisen elämän valinnat vaikuttaa omalta osaltaan, mutta sitten totta kai myöskin työn kautta pystyy tähän isoon lainsäädäntöön ja yhteiskuntien vihreään siirtymään vaikuttamaan. Mikä on mielestäsi tärkeä tulevaisuuden taito, joka ihmisen olisi hyvä oppia? Medialukutaito. Eli kun me eletään tämmöisen informaatiotulvan keskellä, sen takia minusta on tosi tärkeää oppia poimimaan sieltä niin kuin oikeaa tietoa ja olennaista tietoa, että pystyy muodostamaan myöskin sellaisen maailmankuvan ja myöskin niin kuin rakentamaan luottamusta toisten ihmisten kanssa, että medialla ja medialukutaidollahan on myös vahva linkki luottamukseen ja sitä kautta turvallisuuteen. Millaisia neuvoja antaisit nuorelle, joka miettii, miten vaikuttaa tulevaisuudessa maailman suuntaan? Koskaan ei pidä antaa periksi, ei pidä lamaantua, vaan maailmassa on toivoa ja se toivo pitää myöskin kanavoida toimintaa. Että kyllä mä kannustan nuoria olemaan aktiivisia ja ilmaisemaan myöskin oman mielipiteensä.
Olitko opiskelija-aktiivi ja jos, niin missä toimessa? Joo, mä oon ollut opiskeluaikana aktiivinen Jyväskylän yliopiston ylioppilaskunnassa ja olin siellä myös edustajistossa ja omassa ainejärjestössäni mukana. Ja sitten myöskin demariopiskelijoissa, eli opiskelijapolitiikassa sitten valtakunnan tasolla. Ja siellä harjoiteltiin vaikuttamista ja päätöksentekoa ja vastuunottamista ja luotiin myöskin tosi tärkeitä niin kuin verkostoja, että kyllä niistä sieltä ajoilta on jäänyt mulle niin kuin tosi hyviä ystäviä yli puolueen rajojen, joiden osan kanssa on edelleenkin tekemisissä, että kannustan kyllä ihmisiä olemaan mukana opiskelijatoiminnassa.